Morjesta, tervetuloa jälleen Hukka-reporterijakson pariin. Tänään meillä on aiheena Hukka Juniori. Liikuntakeskus Hukan uraa uurtava juniorijäsenistö tuo monipuolisen liikkumisen ilon 10-15-vuotiaiden lasten ja nuorten ulottuville. 8 lajia junnulle suunnatut, ne tulevat tässä. Kardiotennis. Kardiotennisharjoitukset on tarkoitettu kaiken tasoisille nuorille pelaajille, jotka haluavat tehokasta ja hauskaa liikuntaa tenniksen muodossa. Harjoitusten tavoitteena on oppia lajin perusteita ja tehdä samalla vauhdikas ja mukava treeni. Kardiotennis ei edellytä aikaisempaa lajikokemusta, et myöskään tarvitse tällä tunnilla omaa mailla. Harjoitusryhmienä maksimme kokona pidämme 6 pelaajaa. Movement-tunti. Movement. Tämä tunti kehittää voimaa, liikkuvuutta ja kehon hallintaa. Apuvälineenä tällä tunnilla vain oma keho. Junioreiden movement-tunnilla on täsmälleen sama perusajatus kuin aikuisillakin. Kyky hallita, liikuttaa omaa kehoa. Ja sitten SAS Dance. SAS Dance on junioreiden oma tanssitunti, jossa yhdistyvät hauskalla tavalla eri tanssien musiikkityylit. Tämä tunti sopii tytöille ja pojille, eikä vaadi aikaisempaa tanssikokemusta. Jooga. Joogatuntimme junioreille koostuu mielikuvituksellisesta ja luovasta tavasta harjoittaa joogaliikkeitä. Juniorijooga parantaa lihasten joustavuutta ja kuntoa sekä edistää hyvän motoriikan kehittymistä. Jooga vahvistaa junioreita hauskalla tavalla. Telinevoimistelu. Telinevoimistelutunti sopii kaikille lapsille. Tunnilla harjoitellaan perusvoimistelua, telinevoimistelua sekä tutustutaan lajiin ja telineisiin. Jatkossa tarjoamme lajiin myöskin eri tasoryhmiä. Sirkuit. Sirkuit-tunti on junioreiden oma kiertoharjoittelu, joka kehittää sopivasti kasvavan lapsen lihaskuntoa, kestävyyttä ja liikkuvuutta. Kehonhuolto. Kehonhuoltotunti on junioreille suunniteltu oma kehoa huoltava tuokio. Tunti koostuu hauskasta lämmittelystä, liikkuvuutta lisäävistä harjoitteista sekä rauhoittavista loppurentoutumisista. Helppoa ja hauskaa sopii kaikille junioreille. Akrobatia. Akrobatiatunti tarjoaa lapsille loistavan mahdollisuuden kehittää vartalonhallintaa ja samalla innostua uusien taitojen oppimisesta. Temppuja harjoitellaan turvallisessa ympäristössä vaikeustasoa hiljalleen nostaen ja liikekehittelyä noudattaen. Opeteltavia temppuja esimerkiksi kuperkeikkoja, kärrynpyöriä, puolivoltteja eteen ja taakse sekä etu- ja takaperin voltteja. Näiden lajien lisäksi on mahdollisuus myöskin varata palloiluvuoroja. Näissä kuitenkin aina aikuisten läsnäolo pakollista. Ja otetaan tähän loppuun vielä muutama juttu. Hukka juniorit siis reenaa omissa saleissaan. Heille on varattu oma alueensa pukukopeista. Ja löytyy myöskin aulassa tuo oma odotustila. Siinä voi sitten vaikka tehdä läksyjä, syödä välipalaa, mitä nyt tarviikaan. Ja ryhmätuntia tähän syyshukkariin heti alkuun reilusti 20 sijoitettu. Aikalailla heti sitten siihen koulupäivän jälkeen. Ja viikonloppuisin myöskin sitten aamutunteja lisätty lukkariin. Ei muuta kuin kaikki yhdessä treenaamaan. Ensi kerralla jotakin aivan muuta. Se on moi.